itseoppinut erakoitunut taiteilija päätti harkinnan jälkeen astua myös TV-kameran eteen. Ajankohtainen kakkonen esittelee nyt patsastarhurin, jonka elämän tehtävänä ovat puutarhanhoito ja betonikatsot. Veijo Renkkasen kotipiha Parikkalassa on muutosten kulkijoille tuttu paikka. Täällä käy jopa 30 000 uteliasta vuosittain. Patsaspuiston tekijästä on tiedetty hyvin vähän. Omissa oloissaan vuosikymmeniä viihtynyt mies on mieluummin seurannut vieraitaan pienen matkan päästä keskittyen puutarhansa ja patsaittensa tekoon. Joukatarha kieli miehen harrastuksesta. Tuolla Helsingissä tilaisuudessa mukana, jossa koulutettiin näitä julkisia. No en käy Helsingissä, kun minä olen niin huono juhlimaa, että minä olisin siellä ollut niin kuin kalaa kuivalla maalla. Jossakin puhutaan, että sinä olet erakoitunut taiteilija tai tämmöistä, mitä mieltä sinä itse olet? Oletko sinä? No voipa se olla, kun minä en ole missään yleisissä tilaisuuksissa tai sellaisissa niin kuin juhlissa ja semmoisissa kääntä. Ei niin kuin silleen ajatellut, että hän olisi niin yksinäinen, mitä ehkä oli. Se oli jo hyvissä ajoin kyllä näkyvissä, mutta ei hän ollut mitenkään seurallinen sitten. Eikä, sanotaan vielä melkein lapsakissa. Joku sellainen
käännekohta hänen elämässä kyllä kävi. Siinä kun sanotaan siinä murrosian vaiheella, ettei hän sitten enää meidän kanssa ollut sinne koulusta, kun lähdettiin, että hän saattoi yksin sitten tulla pois koulusta. Kun tänne päinkin meitä oli sakkiin sitten tulossa, niin hän saattoi kyllä lähteä heti siitä ja yksinään kotiin, ei ollut niin kuin meidän sakin sitten enää. Jos kun näihin päiviin sitten liittynyt joku tällainen, ajattelin, että tämä on saanut tänä päin kiusaamisesta ihan tarpeeksi ja tällaista. Hän tykkäsi olla siellä yläkerrassa siihen aikaan pienessä kammarissa. Siellä nakutteli niitä. Hän kerran sai ne kahvikuppia, niin kuin sinne jäi pienet lapsuudessa mieleen. Ja hän niitä rikkoi ja teki niitä. Varmaan ne on niitä ensimmäisiä niitä. Mikä sitten rupesi tuottamaan vähän vaikeuksia. No, minkälaista se kertoo? No ei, me ei niistä halua oikein kertoa. Kotosen välissä 6004 puutarhassa Veijo elää äitinsä kuoltua yksin 500 patsansa keskellä. Kansalaiskoulun jälkeen 16-vuotiaasta eläkeikään mies kävi töissä Simpeleen paperitehtaalla ainoastaan toimeentulon takia. Elämän tehtävä on ollut pihalla. Tuloksemme on taidekokoelma, joka on noterattu kansainvälisesti yhdeksi merkittävämmäksi ja merkillisemmäksi itseoppinen taiteilijan luokseksi. Tämä on ensimmäinen meistä. Tällä ei silloin ensi alkuun ollut kypärää. Tämä jäljettä päätää kypärä. Tuolta Marjamäästä löysin tuon kypärän ja sitten laitan päähän. Silloin ensi alkuun huopahattuvaa. Ja vähän sen takia minä vissiin näitä rupesin alupittää tekemäänkin, että kun minä olen vähän huono tutustumaan uusiin ihmisiin, niin nyt patsaat tuovat ihmiset minun luokse, eikä minun voi mennä ihmisiin luokse. Tällä aikoinaan ihan ehjät pekohantoat, mutta nuo kaljaveikot kommua pulloon pökötelleet suuhun, niin nuo hampaat tippuneet. Ne on vaan huviksi ja halunneet omaa tulos tarjota. No mistä sä näitä hampaita oot saanut ikästä? No ensi alkuun käytiin suulaisia hampaita, niin kuin isä tekkaa reitä. Ja sitten ihmiset rupesivat antamaan omia tekareitaan minulle. Ja muun muassa yksi iranilainen hammasteknikko lähetti tuolta Helsingistä minulle hampaita. Muiston laajimman kokonaisuuden noin 250 jookaajaa vei jotenkin yhdessä itsensä kanssa useassa 20 vuodessa. Niin, tämä ryhmä läksii taamasti joukaharrastuksesta. Tosiaan, joukatessa tuntuu vielä itsensä nuoreksi ja retvakaksi ja samalta kuin lujessa. Jos olisi silloin 60-luvulla joku sanoi, että pitäisi tehdä tämmöinen patsaspuisto, niin kyllä se olisi tuntunut minusta itsestäkin mahdottomuudelta. Että oli syö onnet mennyt. No joo. Mutta se on niin kuin tullut puoli huomaamatta. Apeli pilaa sitten, että et tulekaan. Ja Veijo vaan naurahti ja lähti. Mutta sitten koko päivänä Veijo ei kuulunutkaan ja minä olin vähän sitä huolissa ja soitinkin hänen numeroon, joka ei tietenkään vastannut. Minä ajoin pari kertaa tuosta Veijon talon ohi ja katsoin vaan, että Veijon auto on pihassa ja ihmettelin suuresti, kun hän ei edes ilmoittanut, että hän ei pääse tulemaan. Sitten kun menin pihaan, niin siellähän olikin sitten poliisiauto ja viikko. Ja sitten tuli tämä 2 viikkoa. Ja hän on ollut, hän oli pari viikkoa varmaan sitten siellä on ollut